Mikä on pahin loukkaantumisesi? Voitko esitellä kenkäsi? Paljon tulee autolla kilometrejä vuodessa. Siinä sitten samalla myös se piikkari sitten irtos jalasta. Ja jos nyt vedetään yhteen tätä kautta, niin jos pitäisi valita semmonen laji, missä se kisatilanne on kaikista haastavin, niin miltä näyttää Suomen keskimatkojen tulevaisuus sun omasta mielestä? No... Kauden viimeistä vlogia viedään ja nyt olisi aika vastailla teidän Instagramissa lähettämiin kysymyksiin ja samalla lähdetään käymään Ruotsi-ottelussa kauden viimeisellä kisareissulla. Tervetuloa vlogiin! Ärsyttävin yleisurheilulaji, no 800 metriä. Mikä on lempitreeni? Mun lempparitreeni on semmonen esimerkiksi 300 metrin tai 400 metrin tehointervalli. Se on monesti semmonen tosi rankka treeni. Mä toisaalta tykkään siitäkin, mutta sitten aina kun juostaan tolleen lähellä niitä kilpailuvauhteja, niin tommonen treeni aina kertoo tosi paljon siitä, että mikä on sen hetken semmonen suorituskykyisyys ja se on silleen niin tosi kiva. Missä päin asut ja harjoittelet? Jyväskylässä ja täällä tulee pääosin myös harjoiteltua silloin kun on kotona. Ja sitten jos on leirillä, niin esimerkiksi Helsinki on mulle aika tuttu harjoittelupaikka myös. Millaista on edustaa Suomea? Se on ihan parasta, että kyllä ne on ne maajoukkuereissut on aina niitä parhaita ja just silleen, varsinkin arvokisat on itselle mitkä tuntuu niitä, että ne on niinku, että sitä varten niitä tuloksia tehdään, että päästä sinne arvokisoihin. Milloin voitit ensimmäisen SM-mitalin ja onko sitä jotain erityistä asiaa tai muistoa mieleen? No itse asiassa tossa kun katsotaan palkintokaapista, niin mä luulen, että sieltä löytyy mun ne ihan ensimmäiset SM-mitalit. Tässä näin, 2 hopeeta. Vuosi oli 2009 ja matkoina oli 2000 metriä ja 800 metriä. Kisat oli Harjavallassa ja jos nyt jotain erityistä niistä kisoista jäi mieleen, niin 2000 metrin kisassa kävi silleen, että takana oleva juoksija astui mun kantapäälle siinä kisan aikana silleen, että mun piikkari lähti vähän silleen niin kuin puolittain jalasta. Se ei niin kuin lähtenyt kokonaan jalasta, siinä varsinkin siinä kun mentiin vähän semmoista kyttäilevää vauhtia, niin se pysyi siinä mun jalassa, mutta sen tunsi, että se on vähän löysällä. Mutta sitten kun lähti viimeinen 500 metriä, niin siinä lähdettiin kiihdyttämään vauhtia ja siinä sitten samalla myös se piikkari sitten irtos jalasta ja venin silleen niin kuin viimeisen kierroksen siinä pelkästään toinen piikkari jalassa, että hopeille kuitenkin tulin ja siinä mielessä just vähän spesiaalikisa sitten silleen, että ei ole missään muussa kisassa sen jälkeen kyllä käynyt tolleen, että lähtisi piikkari jalasta. Suomi, hyvä! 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 Onko 10 vuotta jalkapalloa hyvä pohja aloittaa kestävyysjuoksijan ura 18-vuotiaana? On hyvä pohja. Et olisi ensimmäinen, joka vaihtaa jalkapallosta kestävyysjuoksuun. Siinä jalkapallosta tulee kuitenkin hyvin sitä aerobiaa ja sitten myös semmoista nopeuspohjaa kanssa. Että kyllä se sieltä tulee oikein hyvät pohjat. Miten lämmittelet ennen juoksua? No käy kattoo mun aiempi vlogi. Siinä mä näytin itse asiassa aika silleen tarkasti sen, että miltä se kisaverryttely näyttää. Top 3 kisakokemusta. No nostetaan tässä vaikka Budapestin MM-kisat, sitten viime vuodelta toi Paavonurmi Games ja sitten melkein tekisi mieli sanoa ihan niinku top 1 kisakokemukseksi toi viime vuoden Ruotsi-ottelun 1500 metriä. Se oli niinku, siinä oli jotain spesiaalia. Ihan niinku vaikka siis jäin siinä toiseksi, tavoite oli totta kai voittaa, että jäin siinä toiseksi, mutta niinku silti se tunnelma ja se fiilis, mitä siinä kisassa oli, niin siinä oli jotain niinku ikimuistoista. Kuinka paljon jännittää ennen kisoja? No tässä nyt on Ruotsi-ottelun 8 tulossa ja just tuossa itse asiassa Kalevan kisoissa Lampisen Villen kanssa puhuttiin, että on tässä niinku aika pitkään tätä hommaa tehty, mutta niinku se ei häviä sieltä, että se jännitys jotenkin niinku lievenisi, vaan kyllä se aina jännittää ennen kisaa, että se vaan niinku ehkä lopulta muuttuu enemmänkin sitten siihen, että se jännitys ei tavallaan tule semmoiseksi niinku
semmoiseksi liian hallitsevaksi tunteeksi, vaan siinä ennemminkin se urheilija hallitsee sitä jännitystä, että se tavallaan osataan niin kuin kääntää semmoiseksi voimavaraksi tietyllä tapaa se jännitys. Joka tapauksessa kyllä se niin kuin aina jännittää ja nytkin kyllä jännittää aika rajusti ennen tota kisaa. Ja sitten kerta nyt 800 metrin kisa on tulossa, niin mikä on tärkein vinkki 800 metrille? Ja siihen voisi sanoa vaikka semmoisen, että älä höntyile. Mietit sen sun suunnitelman ja lähdet sitten kylmän viileästi sitä toteuttamaan. Ja jos siinä sitten tulee jotain yllättävää siinä kisassa, niin kaikki semmonen niinku ylimääräinen säntäily kannattaa jättää kyllä minimiinsä siihen silleen. Pitää sen niinku oman linjansa silleen rauhallisesti siinä ja koittaa niinku sitä kautta saada semmosen niinku tosi loppuvahvan kisan sitten. Mikä oli tämän kauden kohokohta? No sieltä pakko varmaan on sanoa ainakin toi Dresdenin 1500 metriä, että 3.36 on tosi hyvä tulos ja se oli muutenkin kisana tosi hyvä, että oikeastaan olisi toivonut, että olisi tommosia kisoja ollut enemmänkin tällä kaudella silleen, että tosi moni juosi siinä hyvin. Ja sitten lisäksi niin tämän kauden lemppareita oli kyllä toi Ruotsi-ottelu, että sieltä varsinkin ehkä toi 800 metriä oli semmoinen, että siinä oli kyllä mahtava tunnelma siellä kentällä, että siitä nautti kyllä paljon. Ketkä valitsee kipparia ja minkälaisia tehtäviä kipparilla on? Ruotsiottelun kapteeni siis valitsee aina joukkue, että siinä tulee ennen ottelua tulee äänestys, missä sitten joukkueen jäsenet saa äänestää sitä, että kenet ne haluaisi nähdä joukkueen kapteenina. Mitä sitten kapteenit tekee, niin siinä aina kun on joukkueen palaveria tässä viikonloppuna, niin ne on käytännössä sen joukkueen kapteeniston vetämiä. Et siinä tulee esimerkiksi keltanokkakasteita, eli Ruotsiottelun ensikertalaisille kehitellään aina jotain pientä tekemistä, millä sitten ne, niin kuin tämmönen rituaali vähän, millä ne pääsevät sitten osaksi joukkuetta. Tänä vuonna oli näytelmiä tai semmosia vähän niin kuin lauluesityksiä. Ja kapteenisto pitää perinteisesti aina puheita, että jokaisella kapteenilla on aina pieni puheenvuoro sitten, missä niin kuin, no yleensä niin kuin nimenomaan luodaan henkeä siihen joukkueeseen. Kapteenilla on vastuulla sitten myös erilaiset palkitsemiset, että jos tulee vaikka niin kuin ihan kauden parhaita tai ennätyksiä, lajivoittoja. Kapteenit jakaa myös sen isoimman joukkueen palkitsemisen aina, että on taistelijan miekka miehille ja taistelijattaren kääty naisille. Tärkeimpänä tehtävänä kapteenilla varmasti silleen yleisesti on se joukkueen hengen luominen, että nämä on tosi kivoja nämä Ruotsiottelut tapahtumina just sen niin semmoisen yhteisöllisyytensä puolesta ja kapteenit on siinä osaltaan sitten luomassa sitä fiilistä. Eli kun mä sanon hyvä, te sanotte Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Kun mä sanon hyvä, te sanotte Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Hyvä, Suomi. Kun mä sanon Ruotsi, te sanotte kaatuu. Ruotsi, Kaatuu. Ruotsi, Kaatuu. Ruotsi, kaatuu. Ruotsi, kaatuu. Kun mä sanon Suomi, te sanotte voittaa. Suomi, voittaa. Suomi, voittaa. Suomi, voittaa. Suomi, voittaa. Kun mä sanon Tuomas, te sanotte Seppänen. Tuomas, Seppänen. Tuomas, Seppänen. Tuomas, Seppänen. Tuomas, Seppänen. Kun mä sanon hyvä, te sanotte Suomi. Hyvä, hyvä, Suomi, hyvä, Suomi. hyvä, Suomi, hyvä, Suomi. hyvä, Suomi, hyvä, Suomi, hyvä, Suomi, yes! Paljon tulee autolla kilometrejä vuodessa ja paljon lennät vuodessa. Autolla tulee ajettua kilsoja semmoinen varmaan vajaa 10 000 kilsaa ja siihen päälle sitten jonkin verran junamatkoja ja sitten lentämällä ulkomaanreissuja tuli tähän kauteen 12. Mistä tiedät, että hermostosi on palautunut ja valmis tuottamaan parhaan suorituskyvyn? Paljon tulee seurattua niin kuin esimerkiksi semmoista unidataa, mulla on niin kuin Oura sormessa, millä tulee sitten niin kuin katsottua kaikkea niin kuin sykevälivaihtelua ja tämmöistä, mikä niin antaa tietynlaista suuntaa siihen, että kuinka palautuneessa tilassa kroppa on. Mutta ehkä kuitenkin tärkeämpi siinä, ja mä oon niin kuin aika iloinen, että se niin kuin nimenomaan on säilynyt semmoinen tuntemus siitä, että mä tunnen niin kuin mun kropan aika hyvin silleen, että kuinka palautuneelta se tuntuu. Että siitä ihan niin kuin tosi pienistäkin asioista pystyy sitä omasta askeleista niin kuin aistimaan sen, että kuinka palautuneessa tilassa nyt on. Mutta pakko myöntää, että tällä kaudella se oma tuntemus siitä kropan palautuneisuudesta ei ole ollut ihan niin luotettava, koska jotain häikkää siinä on ollut just palautumisen kanssa ja se on niin kuin nimenomaan ollut silleen, että tavallaan on tuntunut siltä, että olisi paljon palautuneempi kuin mitä sitten tavallaan kisatulos osoittaa sitten, mutta mä kuitenkin sanoisin, että pääosin se on se, mihin mä nojaan aika paljon, on se, että miltä se oma kroppa tuntuu. Mikä on omasta mielestäsi paras vlogisi? Päällimmäisenä mielessä on tältä kaudelta tää vlogi 97, missä ollaan siis Etelä-Afrikassa tuossa keväällä ja mun mielestä siihen tuli silleen niin kuin, no monta semmoista hauskaa juttua tuohon vlogiin ja että siitä tuli niin kuin kyllä hyvä vlogi. Kummasta kisasta tykkäät enemmän, 1500 metriä vai 800 metriä? No kahdesta rakkaasta lajista on
vaikea valita suosikkia, mutta jos nyt pitää valita, niin kyllä mä sanon sen 1500 metriä. Et se on se kaikista hienoin juoksumatka. Se on tarpeeksi pitkä, että siinä kisan aikana ehtii tapahtua paljon, mutta se on kuitenkin tarpeeksi lyhyt, että se kisa itsessään on tosi intensiivinen myös. Että se on aika semmoinen täydellinen yhdistelmä kestävyyttä ja nopeutta ja nopeuskestävyyttä ja taktiikkaa ja ihan kaikkea. Mutta 800 metristä mä sanoisin taas sen, että jos pitäisi valita semmonen laji, missä se kisatilanne on kaikista haastavin, niin kyllä mä siinä sanoisin, että 8 on se kaikkein vaikein juoksumatka. Että siinä se vauhti on niin kovaa, että se on oikeastaan sprinttijuoksua, mutta mennään kuitenkin samoilla radoilla. Että se on tosi herkkä kaikelle semmoselle pienelle säädölle, että joudut vähän väistää, joudut vähän korjaa rytmiä. Ja sen vauhdin takia taas sitten se on tosi armoton silleen, että jos tulee niitä pieniä säätöjä, niin sitten se on heti niin kuin semmoista, mikä nostaa herkästi laktaattia ja sitten on sieltä lopusta pois. Et esimerkiksi 400 metriä on tosi kova nopeuskestävyysmatka ja siinä totta kai se vauhti on kovempaa, mutta siinä mennään kuitenkin omia ratoja, ettei tarvitse olla yhtään murehtia muuta kuin sitä omasta tekemisestä. Kun taas 8 sitten sun pitää se taktinen puoli saada onnistumaan ja se niin kuin tekee siihen ihan omanlaisen vaikeuden siihen lajiin sitten. Että, mitä mieltä sä oot? Pistä kommentteihin, että jos oot eri mieltä mun kanssa, mutta mä väitän, että 800 metrin kisa on se kaikista vaikein kisa. Miltä näyttää Suomen keskimatkojen tulevaisuus sun mielestä? Mä sanoisin, että näyttää oikein hyvältä. Siis just tänä kesänä moni nuori nosti kyllä tasoaan hurjasti ja nimenomaan löytyy alta parikymppisiä juoksijoita, jotka on sieltä niinku nyt jo hyvällä tasolla. Tän lisäksi mä sanoisin myös sen, että sen verran mitä nyt on ollut tekemisissä 14-15-vuotiaiden kanssa, niin sieltä on niin kuin tulossa nuoria kyllä, että mielenkiintoista nähdä, että miltä tulokset näyttää nyt sitten muutaman vuoden päästä. Kävisikö armeijan ja kuinka pitkään olit siellä? Mä kävin armeijan tuolla Tikkakosken lennostossa. Palvelus kesti puoli vuotta, sain siinä viestimiehen koulutuksen ja no, sotilasarvo on se matalin eli lentosotamies. Voitko esitellä kenkäsi? No ilman muuta. Nämä kaikkihan on New Balancen kenkiä, kun on tosiaan New Balancen tiimissä. Ja tässä on ne, millä mä juoksen kaikkein eniten määrää, eli 10-80. Tää on hyvä semmonen vaimennettu kenkä, jolla pysyy jalat ehjänä, kun tulee jostua paljon kilsoi. Mä tilasin 2 eri väriä ja vaihoin niistä nauhat päikseen, niin tää on vähän tämmönen spesiaalipari. Tässä on sitten Rebel. Tää on hyvä semmosena niinku VK-kenkänä ja ehkä varsinkin semmosessa niin kuin, vähän lyhyemmissä VK-intervalleissa mä monesti käytän näitä. Toisena VK-kenkänä mulla on Supercomp Trainer. Tää on vähän semmonen järeempi kenkä, täällä on myös hiilikuitulevy ja tää on tosi hyvä just nimenomaan sitten kun juoksee pidempää VK-pätkää, niin siihen tää on erittäin hyvä. Sitten semmosena yleiskenkänä mulla on Propel, että yleiskenkä siinä mielessä, että tää ei oo mihinkään semmonen spesifikenkä, mutta tosi monen juttuun hyvä kenkä. Et mä käytän tätä salilla, tää on siinä mielessä niinku kivan vakaa kenkä, mutta sitten tää on myös kivan kevyt kenkä, että mä käytän tätä esimerkiksi kaikissa mun kisaverryttelyissä. Piikkareina mulla on MDX, tosi hyvät ja parhaan säästin viimeiseksi, eli tää on ihan mun suosikkikenkä, eli Pacer. Täällä on hiilikuitulevy, mutta toisin kuin monessa muussa hiilikuitulevyllisessä kengässä, niin tää pohja on tosi ohut. Ja sen kautta täällä saa tosi hyvän tuntuman siihen alustaan. Ja tää on mulla käytössä siis mäkivedoissa, lyhyissä ja pitkissä ja sitten radalla, jos vetää jotain vetoa, jossa niin kun ei laiteta vielä piikkareita jalkaa. Esimerkiksi tässä kun mä teen 400 metrin vetoja Afrikassa, niin mulla on justiinsa nää jalassa, että saa niin kun radallakin tosi hyvän tuntuman siihen vauhtiin. Ja mä ihastuin näihin siis niin paljon, että heti kun kuulin, että on tulossa uusi malli, niin mä tätä vanhaa mallia otin vähän säästöä, mutta tuolla taustalla itse asiassa on uusi malli ja tää ei kyllä vaikuttaa niin hyvältä, että en ole näitä nyt vielä testannut, mutta tuun kyllä tulevalla kaudella testaamaan sitten uutta mallia Pacerista. Tavoitteita ensi kaudelle. No sanotaan tähän niinkin konkreettiset tavoitteet kuin, että mä haluan juosta 3.33 alkuisen tonnivitosen. Ja ensi kesänä on Birminghamissa EM-kisat, niin mun tavoitteena on päästä EM-finaaliin. Me löydettiin täältä pukuhuoneesta tämmönen yllätys, että täällä on sauna. Niin mikäpä sen parempi, nyt sitten pistettiin sauna lämpeämään tosta noin ja lähdetään nyt tosta stadionille vähän loppuverkkaamaan ja sitten saunaan. We're on our after race threshold. What is our pace? 3:25. It's time for the
comments after the race. I felt chased by you the whole race, but Tried my best, but I knew that it's gonna be tough beating you. no, it was a good race. Yeah, it was fun, and overall the athlete spirit was great. Yeah, better than Helsinki. Well, I think we have better fans. Not better than Helsinki, but pretty close. Bastubröder Och Jonas Brothers. Yeah, this is a real Finnish sauna. It's really hot. Kuinka paljon seuraat toisten yleisurheilijoiden kisoja kautta tuloksia? Onko lempilajeja? No ei varmaan ole lempilajeja silleen kestävyyslajien jälkeen, mutta kyllä ne tulee seurattua. On silleen yleisurheilu kaiken kaikkiaan sen verran lähellä sydäntä, mutta ehkä ennen kaikkea sen kautta, kun on yleisurheilussa silleen niin paljon tuttuja ja ystäviä, että kyllä ne kiinnostaa silleen, että miten niillä kisoissa menee. Miten paljon saat vaikuttaa itse treeniohjelmaasi? No aika paljon. Et valmentajalta tulee pohja siihen harjoitteluun ja siihen ohjelmaan, mikä niin kuin on monesti isolta osin se, että miten se toteutuukin, mutta siinä käydään yhdessä kuitenkin keskustelua sitä silleen läpi aina kun tulee uusi ohjelma, että miltä se näyttää, mitä ajatuksia mulla siinä on ja jos itse kokee silleen, että jotain pitäisi muuttaa, johonkin kohti tehdä eri treeni tai jollain tapaa niin kuin koventaa tai keventää tai tälleen niin kuin, no harvoin mä sanon, että pitäisi keventää, että yleensä se onkin just silleen, että haluaa vaan koventaa sitä ohjelmaa, mikä sitten tulee, mikä niin kuin on ehkä semmoinen, mitä pitää vähän opetella, mutta silleen mä sen koen, että se on urheilijan ja valmentajan dialogia tässä kohti, että se on niin kuin yhteistyö se, että mistä se lopullinen ohjelma sitten muodostuu. Haaveet, unelmat, suunnitelmat ja tavoitteet urheiluuran ulkopuolella. Haaveiden ja unelmien puolesta varsinkin olisi kyllä kiva tehdä enemmän musiikin parissa hommia, että olisi kiva käydä keikoilla tai ehkä silleen varsinkin unelman tasolla on se, että pystyisi vaikka levyttämään ihan levyynkin jossain kohti, että tämmöisessä bänditoiminnassa olisi tosi kiva olla mukana ja ehkä sitten semmoisten suunnitelmien ja tavoitteiden osalta sitten taas mennään tuohon videotuotannon puoleen, että siihen tulee uran jälkeen varmasti hypättyä silleen täysillä mukaan, että tulee tehtyä niin kuin täyspäiväisesti videotuotantoa. Ja sitten sillä puolella ne haaveet ja unelmat on taas sitten sitä, että haluaisi tehdä lyhyt elokuvia ja ihan myös sitten päästä työskentelemään semmoisten koko pitkienkin elokuvatuotantojen parissa sitten. Mikä on pahin loukkaantumisesi urheilussa? No aina kun puhutaan loukkaantumisesta, niin mun pitää nyt tässä kohti just koputtaa puuta ja sanoa silleen, että mä oon kyllä selvinnyt tosi vähällä. Viime kaudella oli keväällä se kantapäävamma, sitten siitä taaksepäin niin pitää mennä ihan niin kuin 2017 vuoteen saakka, missä mulla takareisi nappasi kiinni silleen, että se pisti hetkeksi aikaa pelistä pois, mutta siinäkin niin kuin se oli tosi nopeasti tavallaan se akuutti vaihe ratkaistu siitä ja pääsi takaisin juoksemaan, että se varmaan se takareisi on ollut niin kuin silleen pahin vamma, mikä on ollut, mutta pitää oikeasti muistaa olla kiitollinen siitä, että miten vähällä on selvinnyt tuommoisten loukkaantumisten puolesta. Ei kysymys, mutta mahtavaa, että merchia tuli vihdoin. Se on kuule justiinsa näin, että ei muuta kuin linkin kautta fanituotekauppaa ja sieltä katsomaan, että mikä on oma suosikki. Paitoja löytyy kyllä moneen lähtöön. Ja mikä sieltä löytyykään? Näytä vielä selästä, Kyllä. Suomen parasta mörtsiä Suomen nopeimmalla miehellä. Jos nyt vedetään yhteen tätä kautta, niin kauden alkuuhan tuli pitkä harjoitusleiri Urheassa. Olin 5 viikkoa siellä ja homma sitten eteni siitä hyvin sitten ensimmäisen ulkomaanleiriin Etelä-Afrikassa, missä sielläkin sanoisin, että onnistunut leiri, mutta sitten sieltä kun lähdettiin suoraan hallikauteen, niin alkoi vähän näkymään kropassa se, että ollaan niin kuin ehkä vähän just silleen limitillä. Mun mielestä siitä merkkinä on esimerkiksi se, että mä tulin suoraan kipeäksi, kun mä menin Luxemburgiin. Mulle vaan nousi kuume matkustuksen jälkeen, siinä ennen kisaa jouduin jättämään kisan välistä. Ja sitten se lähti vaan pois silleen se kuumeilu, että siitä ei tavallaan tullut mitään semmoisia muuta flunssaoireita, niin mun mielestä silloin on jonkinlainen merkki voi olla ehkä siitä, että se oli vaan vähän niin kuin kropan tapa painaa jarrua siinä kohti. Hallikaudella muutenkin oli silleen, no ihan hyvää, mutta kyllä siinä vähän oli havaittavissa siinä kohti jo, että ei niin kuin ihan ehkä se semmoinen paras loppuvahvuus
ole siinä omassa suorittamisessa. Pääsin kuitenkin EM-halleihin, mutta siellä tuli iso pettymys, että huono juoksu ja jäin alkueriin. Mutta siitä sitten homma jatkui ihan hyvin ja kevään leiri Etelä-Afrikassa oli niin kuin hyvä ja onnistunut leiri, sillä se niinku tuntui. Mutta sitten kun lähdettiin kisakauteen, niin vaikka siinä tuli alkukesästä se Dresdenin 3.36, mikä oli niinku tosi hyvä ja lupaava, niin kyllä siinä silti läpi kesän oli vähän semmonen fiilis, että kroppa ei ihan toimi niinku 100%. Ja silleen sitä nyt ollaan tässä vähän analysoitu, että vaikka multa puuttuu semmoset klassiset ylirasituksen oireet, niin kuitenkin ehkä vähän se viittaisi siihen semmoiseen ylirasitukseen kuitenkin, että se yläalue ei siellä toimi. Et ehkä se alkaa ensimmäisenä näkymään, että ollaan tehty pikkusen liian kovaa, ehkä niin kuin nimenomaan läpi sen harjoituskauden sitten, että koko ajan on tullut vähän liian kovaa treenattua. Mutta ei tässä kuitenkaan syvässä montussa olla, että 1.5 ja 800 metriä Ruotsi-ottelussa pystyin tulemaan tuplaamaan ja molemmat oli kuitenkin selkeästi plusmerkkisiä kisoja niin kuin tässä kaudessa, että siihen oli niin kuin kiva lopettaa kausi tommosiin juoksuihin. Mutta tärkein tavoitehan tälle kaudelle oli Tokion MM-kisat. Ja sinne mä en päässyt. Mun tavoite oli päästä MM-semifinaaliin. Se kieltämättä kirvelee, ei siitä pääse mihinkään, mutta jos jotain, niin tästä kaudesta on kyllä tuntuu, että on viisastunut paljon. Tuntuu, että on semmoisia selkeitä, konkreettisia asioita, mitä pystyy ensi kaudella tekemään paremmin. Ja nyt tässä onkin silleen ylimenokauden koittaessa hyvä hetki niin kun ottaa selkeästi lomaa urheilusta, saa niin kuin henkisesti palauduttua ja myös sitten fyysisesti palauduttua silleen, että jos siellä oli jotain ylirasituksen poikasta, niin saisi senkin silleen kunnolla nollattua, että lähdetään sitten uuteen kauteen ihan puhtaalta pöydältä sitten. Se on niin kuin se, mitä lähdetään nyt sitten tavoittelemaan, että 2026 se on se mun vuosi. Et tässä vaiheessa ei muuta kuin oikein paljon kiitos teille katsojille. Mä pistän tuohon soittolistan, missä on kaikki tämän kauden videot, että sieltä voitte katsoa tämän koko kauden kokonaisuudessaan sitten. Ja painakaa tykkäys, tilatkaa kanava, ostakaa merchia ja nähdään ensi kaudella. Pari kuittaa.